Jenni, siis Pasi, onko se totta? Jenni Kiltti, se on rikos. Vähän seurustellaan. Silti. Se on rikos, vaikka te olisitte naimisissa. Sun pitää ilmoittaa poliisille. Ei, en mä voi. Sun on pakko, ajattele vähän. Mä en tiedä enää, mitä mun pitäisi ajatella. Ihan vaan sitä, mitä sä saat sen saastaan syytteeseen. Mä oon ite ärsyttänyt Pasia aivan tahallani. Sä et tiedä, miten hirveä mä osaan olla. Kyllä mä tiedän. Mutta olit sä ihan millainen hyvänsä, niin Pasille ei ole ikinä oikeutta tehdä sulle tollasta. Pasikin oli niin kuin mitä ei olisi tapahtunut. Niin kuin se olisi ihan normaalia. Tyypillistä. Mä en tiedä enää mistään mitään. Ihan kuin tää koko juttu olisi tapahtunut jollekin toiselle. Just toi paljastaa sen, miten järkyttynyt sä oot. Pakottiiko sä sut siihen? Sä kieltäydyit. Jenni, sut on raiskattu ja Pasista on pakko ilmoittaa poliisille. Johonkin klooniinko sut on vaihdettu siellä Ruotsissa vai onko sulla joku muistikatkos? Meidän välillä ei koskaan ollut mitään todellista. Jaha, yksinkö mä sunkaan seurustelin? Seurusteltiinko me sun mielestä? Väität sä, että sulla ei ollut mitään tunteita? Mä en väitä yhtään mitään, vaan mä yritän... Joku juttu meillä oli. Aleksi. Sä rakastit mua ihan yhtä paljon. Sä pyysit mua sinne Ruotsiinkin mukaan. Et sä silläkään mukaan tarkoittanut mitään. En yhtään mitään sellaista, mitä sä ehkä kuvittelet. Sä valehtelet mulle kirkkain silmin päin naamaa. Mä olin silloin niin sekaisin. Maarit kohteli mua kuin jotain tiskirättiä. Siinä oli Siljat ja kaikki. Ja se, miten Jukka käänsi mulle selkänsä. Ja... Mä tein virheen yhdessä asiassa. Mun olisi pitänyt lähteä sun mukaan silloin. Mä en ole saanut jättää sua yksin. Ei siitä olisi tullut yhtään mitään. Miksei? Miten mä voin hyvittää sen, että mä jätin sut silloin? Paras hyvitys on se, että sä annat mulla olla nyt rauhassa. Hyvä on sitten. Aleksi. No niin. Ala vaan nauraa pilkkanaurua. Tässä se nyt on mun elämäntyöni. Pikkuputiikki ja menestyvä toimitusjohtaja itse. Siisti ja kiva. Kumpi? Kauppa vai minä? Molemmat. Mä luulin, että sä alat nyrpistellä nenäs, kun näet tän puotipuksusta puhumattakaan. Mullakin on vähän tunnustettavaa. Ai jaa. Mä tästä lähdenkin, kun mulla on vähän hommia. No mitäs? Minäkin on pikkusen muunnellut totuutta noista työasioista. Jaa, no, etkö sä olekaan kaupallisella alalla? Onhan minä. Supermarketin kassalla. Aha, joo. Minkä ihmeen takia sä valehtelit mulle? Kuka ikinä välittää jostain kassasta? No ainakin kassan poikaystävät, aviomiehet, lapset. Ja... Mutta miten sä voit ikinä saada mitään suurta, mitään mahtavampaa ja ihanampaa, jos sä vaan istut kaiket päivät jossain kälyisessä marketissa? Siis mitä suurta? Mä en kestä, jos mun pitää vaan haaveilla kaikesta siitä, mitä maailmalla on tarjota muille. Ja tämänkö sä tulit kertoa mulle? Oli mulla muutakin. Aletaanko alusta? Onpa pehmeä käsi. Aleksilla ja mulla oli melkein suhde. Siis mitä? Siis melkein. Mitään ei varsinaisesti tapahtunut. Ei vai? Mähän on se äitipuoli. No kuule, Hanna, on sitä tässä maailmassa aikaisemmin tapahtunut. No, Aleksi Parka nyt vaan jotenkin ihastui muhun ja itse asiassa tämä koko juttu on oikeastaan enemmän sen ongelma. No voi sua Parkaa. Mitä? No mahtaa elämä olla todella rankkaa. Kun parikymppiset pojat piirittää sua, tyttö raasua. On se varmaan kauheata, kun on jatkuvasti joku atleetti kimpussa. No niin varmaan, joo. Itse asiassa Aleksi on kyllä ihan söpö. No, mikä ettei?
Hei, kyllä mä nyt tähän ikään mennessä haluan jo kunnollisen ihmissuhteen. Mitäs sä meinaat Hanna tehdä? No Ruotsiin mä en ainakaan enää mene. Harri antoi mun entisen työn takas. Hanna, ainakin täällä sä voit asua niin kauan kuin sä haluat. Kiitos Laura, mutta kyllä mä saan järkättyä itselleni jostain kämpän. Siis mä tarkoitan siihen asti, kunnes mä saan Jukan takas. Karin lempiruoka uunilenkki. Onpas hyvä tuoksu. Sanois muuta. Missäs mun ruoka on? Tule! Aha. Nämä dieettiruuat, ne on useimmiten kauhean ravitsevia ja vaukkaita ja täyttäviä. Kyllä täällä pärjää. Mä sitten ihailen sun asennettas. Saisit säkin vähän tukea isäs. Totta. Tsemppiä vaje. Ja noin. Kiitos, hei hei. Mun mielestä saisit olla ylpeä itsestäsi tästä kaupasta. Meinaatko? Kyllä. Täällä saat itse määrätä omasta elämästäsi eikä puuskuta pomot niskaan. No ei tää kaupanpito aina niin herkkua ole. Tää on kuitenkin sun oma. Joskus tuntuu, että voisi olla yhtä hyvin vankilassa. Joo. Tässä on mun lapset. Mia ja Kalle. Hei. Moi. Tässä on Pamela. Jospa mä tästä sitten liukenen. Soitellaanko? Joo, soitellaan. No siinä tapauksessa me varmaan vielä tavataan. Hei. Hei, hei, hei. Moi moi. Hei hei. Sehän oli ihan mukava. Onko se nyt niin yllättävää? Mitä te oikein kuvittelitte? Moi Saku, kiva nähdä sua. Samoin. No mitä sulle kuuluu? Miten koulu sujuu? No vähän tylsää, mutta ihan ok. Miten Ruotsi? No samoin vähän tylsää, niin kuin aina. Mulla on ollut aika kova ikävä teitä. No, mitä sä aiot Fajan kanssa tehdä? Kun mä tietäisinkin. Hei, mä oon oikeesti sitä mieltä, että se oli Faija, joka mongas, et sinä. No moi Silja. Mitä sulle kuuluu? Siellä on safkate pöydässä. Jälkkäriksi on äidin tekemiä vohveleita. Hanna. Moido. Yrittääkö toi taas luikerella meidän perheeseen? Se on naimisissa Fajankaa. No, toivottavasti eroa pian. Minkä takia sun pitää olla tommonen pelle? Päästä. Mikä on? Mä ne säntäilee täällä kuin sähköjänis. Voisitte ostaa samppanialasia tänne joskus. Pasi, se tosiaan taju, mitä sä oot tehnyt. Mitä? Tässä yritän tarjota rakkaalleni samppania. Sä raiskasit mut. Näinkö on? Siis sä vaan tuut ja otat just mitä haluta, just silloin kun sua huvittaa. Ihan kuin mulla ei olisi ihmisarvoa ollenkaan. Anna anteeksi. Mä en tajua, mikä muuhun oikein meni. Lopeta. Siis mä rakastan sua oikeesti. Mä oon ollut vaan viime aikoina aika vaikeata itseni kanssa. Ymmärrätkö sä mua? En mä oikein tiedä. Jos sä jätät nyt, mä en tiedä mitä mä itseni kanssa tekisin. Pasi. Niin.
Jää yöksi. No sano vaan. Ei kun mä vaan, mitä ne poliisit sanoo. Ei mitään ihmeellistä. No, mitä seuraavaksi tapahtuu? Kai sä nostit syytteen. En mä oikein vielä tiedä. Sä et käynyt koko poliisiasemalla. No mitä sitten? Kai sä tajuat, että Pasi on pantava vastuuseen siitä, mitä se teki. Jenni, ihan totta. Sä oot vastuussa paitsi itsestäsi, niin myös muista naisista. Okei, sä oot tota mieltä, mutta tää on mun elämä. Sä et voi olla noin itsekäs. Kuka tässä on itsekäs? Sä yrität pakottaa mut menee poliisille vaan siksi, että sut itse on... Se ei kuulu tähän. Mun mielestä sun pitää suojella muita naisia. Sä et voi pakottaa mua mihinkään. Sä oot itse kuin Pasi. Anna mun olla. Jenni! Mä lähden nyt shoppailemaan. Mä oon lähes pikku reissulle Pasin kanssa. Pariisiin. Ai kun kiva, että sä viittit katsoa nyt Sepon papereja, kun terveyskeskuksissa on aina niin mahdoton ruuhka. Joo. Millaista treeniä sä sit sille oikein suosittelisit? Hetkinen. Nuorempana se oli ihan mahdottoman kova punnertaa ja sit se juoksikin semmosia 10 kilometrin lenkkejä. Mä luulen, että Sepolle olisi nyt parasta semmoinen kävely kerran päivässä. Ehkä noin puoli tuntia alkuun. Mutta semmoinen on kyllä ihan liian riskialtis harjoittelumuoto meidän Sepolle, kun siellä on ne kapakat ja nakkikioskit ja grillit. Mitä jos hommaisitte kävelysauvat? Treeni tehostuu ja sauva tukee askelta. Niiden varassa sen olisikin sitten mukava kompuroida kapakasta kotiin. Sepollahan on aika tarkka dieetti. Ei rasvasta ruokaa, ei alkoholia. Joo, selvä. Täytyy yrittää. No halvemmaksi se tulee joka tapauksessa kuin kuntosalitreeni. No kiitos nyt oikein kovasti. Niin, että aiotko sä sitten oikein asettua asumaan tänne Kivirannan lukaaliin? Hannahan saa asutella niin kauan kuin hän haluaa. Ootko tehnyt jo muuttoilmoituksen? No en... Meinaa vaan, että se rupeaa nyt sitten pikkuhiljaa näkymään vesimaksuissa. Ulla, Hanna on mun luona vieraana. Aha, luulis sen olevan vähän hankalaa näin lähellä saliin, ei. Kun se Maaritkin on nykyisin siellä ihan yötä päivää. Jos jatkettaisiin tästä toisella kertaa. Mä en voi tietää mitään tämmöisistä uusperheistä, kun mä oon nyt tämmönen yhden miehen nainen vaan. Kiitos vaan. Hei hei. Hei. No, mitä? Ois vähän asiaa. Jos se koskee Tommia, niin anna olla. No, kyllä se sitä koskee, mutta mä haluaisin kiittää sua siitä, että sä pelastit sen. Ai joo. Tommi käski pyytää. Ja anteeksi myös siitä, että se haukkui sua murhaajaksi. Hei, mä pelastin se ainoastaan, että jos tullut mitään sotkua, ei siinä ollut mitään henkilökohtaista. Joo, mut hei, kiitti kumminkin. Moi. Moi. Vailina yksi kahvi. Yksi kahvi? Sulle ei tarjoilla. Mitä? Sulle ei tarjoilla. Mitä sä sanot? Mä en palvele raiskaajia. Voiko toi päättää, kenelle se myy ja kenelle ei? Riippuu tilanteesta. Pitäisikö sun pikkasen miettiä tuossa pikkassa päässä, kenelle sä puhut ja mitä? Mikä nyt on ongelma? Tuo perättömien juuraa levittelee punapää-ongelma. No niin, Seppo. Nyt se alkaa. No herranjestas, mikä nyt alkaa? Nyt ylös, ulos ja lenkille. No mitä tekemistä sillä asialla on noiden vanhojen romujen kanssa? Nämä on sauvakävelyn olennainen osa. Ai minkä? Hanna suositteli sulle sauvakävelyä. Hanna on ammattilainen. Että pitäisikö mun noiden kanssa veuhkasta tuolla pitkin katuja ilman suksia? Ei siellä ole luntakaan. No johan mulle koiratkin nauraisi. Sä et seuraa aikaas. Kuule, tää on mahdottoman suosittu nykyään. No mieluummin mä lepään, kun rehkin itteni hengiltä. Nyt
nouset ylös siitä ja sassiin, tai muuten voi käydä niin, että et enää pääsekään ylös siitä. Mitä nyt? Sanois mulle yksi juttu. Mikä se Pasin ongelma oli? Kuuliks mä oikein, että Pasi olisi raiskannut jonkun? Puhu mulle! Joo, Joo! Mitä joo? Liittyykö tää jotenkin Jenniin? liittyy. Oot sä varma? Ja tuliko sulla vielä muuta? Aha, no se on 37 sitten. Kuule Ismo, Tässä on 13 takas, kiitos. pitäisikö mä laittaa tähän nyt Sepon vai mun syntymäpäivä viimeiseksi? Kuule Kiltti, voisit sä mennä täyttämään sitä lottokuponkia tuohon sivutiskille? Ai, anteeksi kamalasta. Ismo, onko se uusin TV-lehti ilmestynyt? Voisit sä odottaa ihan pienen hetken? Pankilla. Oot sä töihin menossa? Ei kun tulossa, näköjään. Ja tuliko muuta? Ja noin, ole hyvä. Moi! Hyvä, kun pääsit tulemaan näin lyhyellä varoitusajalla. Oliko sulla mulla jotain duunia sieltä? Joo. Mullakin olisi asiaa. Kerro. Viikonloppuna tulee Virosta lasti. Pidä sitä silmää. Miksi et sä ite valvo sitä? Mä lähden hei Jennin kanssa Pariisiin. En mä voi. Aha. No onnistuuko se? No totta kai. No niin, mitä asiaa sulla mulla oli? Mä vaan ihmettelin, että mitä se Elina oikein sekoili. Siis nainen on hoidon tarpeessa. Sämmä huutaa keskellä kahvilaa ja väittää mua raiskaajaksi. Naurettavaa. Mä älä muuta sano. Sitä paitsi mä teen Jennin kanssa ihan mitä mua huvittaa. Nainen sanoo älä, niin se itse asiassa tarkoittaa, että kyllä. Mitä sä tarkoitat? Siis jokainen nainen haluaa välillä vähän kovia otteita. Kyllä sä tiedät, mitä mä tarkoitan. Mitäs teille? Tommonen samanlainen. Kiitos. Okei. Päätit sitten palata takaisin salille. Niin joo. Jukka, älä ole mulle enää vihainen. Mä oon ihan varma, että me voitetaan sinä ja minä, jos me vaan todella halutaan.